Moi ja tervetuloa mukaan tämän uuden videon pariin. Muistatteko teko, mä tuossa talvella ihan alkuvuodesta tein talvikylväjä ja mä silloin sanoin, että mä ihan vaan kokeilen ja testaan tänä vuonna, että miten ne toimii. Ja mulla oli 3 tapaa tehdä niitä. Niin nyt olisi aika katsoa, että mitä niille kylvöille kävi ja oliko se kaiken sen arvosta. Jos et sä katsonut niitä videoita ollenkaan, niin niitä taisi olla 4 kappaletta, jos oikein muistan. Ja oli semmonen ihan suunnitteluvideo, mitä kaikkea mä ajattelin laittaa talvikylvöihin. Ja sitten oli jokaiselle 3 erilaiselle tämmöiselle testierälle oli oma videonsa. Jos sä oot ne käydä katsomassa, niin mä linkitän ne vielä tähän kuvauskenttään, niin voit käydä sieltä sitten katsomassa. Ja ne löytyy toki tuolta kanavalta myöskin. Niin ihan siellä alkuvuodesta, niin siellä on ihan tämmönen pienimuotoinen talvikylvömaraton tai ainakin puolimaraton, jotain sellaista. Mä sanoinkin niissä videoissa, että mä en ole ikinä tehnyt talvikylvöjä ja on mulle täysin uusi asia. Ja mikä siis mua erityisen paljon houkutteli niissä talvikylvöissä oli se, että jos tosiaan toimis, veisi tosi paljon painetta tuolta sisältä, kun tehdään esikylvöjä. Eli jos on mahdollista, että miten, jos mä voisin näillä tämmöisillä talvikylvöillä oikeasti vapauttaa sitä tilaa sieltä sisältä, niin se olisi niin kuin ihan mieletön juttu. Mutta toki mä oon oppinut tässä nyt, kun on näitä talvikylvöjä kokeillut, niin muutaman asian, jotka mä tuon esille kyllä tämän videon aikana. Mutta mennään nyt suoraan siihen, että miten meni. Siinä ensimmäisessä videossa, jos tehtiin oikeasti esikylvöjä, niin mä tein niitä kylvöjä tällaisiin vesikannistereihin ja näitä oli vain 5 kappaletta ja mä jaoin jokaisen näistä pullosta 2 osaan. Eli jokaiseen pulloon tuli 2 eri laiketta tai jopa ihan eri lajeja tavallaan, että oli ehkä tässä joissain oli joku kukka ja sitten oli joku hyötykasipuolen juttu. Tämä oli nyt semmoinen ihan ensimmäinen asia, mitä mä ajattelin, että olisi tosi helppo, kun näitä mulla nyt sattumoisin oli. Tai siis ei se ollut hirveän helppo tehdä näitä, kun piti poraa nämä reijät tänne pohjaan ja melkein menetin käteni ja mitä kaikkea muuta sormeni siinä prosessissa. Mutta tämä tuntui tosi yksinkertaisella asialla vähän tämmöinen, että tämmöisen pienen kasvihuoneen tavallaan luo tänne avomaalle. Ja sitten kun tämä korkki oli auki, että sitten lumi pääsi sinne sisälle ja sitten kosteutti näitä kylvöjä täällä. Näissä vesipulloissa niin tosiaan halkasin nämä niin kuin kahtia tästä kohti ja sitten suljin ne tällä ilmastointiteipillä. Ja lähdetään nyt katsomaan, mitä näissä on, jos on. Tässä ensimmäisessä oli palmukaalia ja sitten lehtikaalia. En nyt voi juhlia ihan tällä tuloksella. Eli palmukaalista ei näe yhtään mitään. Se on vähän jopa niin samaloitunut toi pinta, mutta sitten lehtikaalissa on 2, mutta nekin on aika pieniä. En välttämättä voi olla ihan täysin tyytyväinen tähän tulokseen, mutta mä jätän nämä nyt joka tapauksessa tähän vielä. Ei ole hirveästi mitään ton kokoisilla taimilla vielä tehtävääkään, mutta tähän niin, että palataan niihin sitten myöhemmin näihin. Tässä seuraavassakin oli kaaleja, oli kyssäkaalia, parsakaalia. Mullahan siis nämä kaalit ei oikein täällä onnistu, niin mä en halua hirveästi niitä paukkuja laittaa, niin mä ajattelin, että nämä talvikylvöt voisi olla yksi tapa sit hoitaa sitä. Ja täällä onkin vähän enemmän kerrottavaa. Eli kyssäkaali lähtee ainakin tosi hienosti tulee. Ja on tuolla parsakaalissakin jotain eloa, mutta huomattavasti vähemmän. Mä oon itse asiassa tosi tyytyväinen tästä tuloksesta, koska kyssäkaali on se, että jos mä nyt jotain kaalia haluaisin kasvattaa, niin kyssäkaali on semmonen, mikä olisi mun mielestä tosi kiva. Viime vuonna kasvatin sitä ensimmäistä kertaa ja se on niinku oikein sellainen miellyttävän makuinen. Ja mikä parasta, niin se ei ollut ihan ensimmäistä joukossa, mikä näistä kaaleista niin päätyi tonne tuholaisten napaan, niin sitä ehti saada ihan itsellensäkin. Sitten seuraava niin on orvokki ja valkokaali. Tämäkin on näytettävä. Ehkä nyt näitä kaaleja olisi ihan näin paljon tarvittu, mutta siis valkokaalille meni tosi hyvän. Orvokissakin on jotain eloa, mutta ehkä on pikkusen pettynyt. Orvokki on jo tavallaan tunnettu siitä, että se on aika kestävä. Tämä on ihan tämmöistä perustarhaorvokkia. Sitä on nyt tässä 2 tällä hetkellä ainakin. Mutta tosiaan
Valkokaali on aika runsaanpuoleisesti, en ehkä tarvitsisi ihan kaikkea. Mulla on näitä unikoita. Nehän periaatteessa on semmoisia, mitä pitäisi suorakylvää, mutta mä en kyllä ikinä ole tehnyt pelkästään suorakylvöä, vaan myöskin tehnyt ihan siis sisälläkin, niin tänä vuonnakin olen, ja itse asiassa on jo istuttanut uloskin, mutta sitten nyt ajattelin talvikylvöiskin testaa. Mulla oli tää unikko Amazing Grey, olisikohan se silkkiunikkoa, mä en ole ihan varma. Mutta sitten mulla on myös Siperian unikkoa, tämmöistä jättikokosta kuin Victory Giant nimistä. Niin Amazing Grey, niin se on niinku se, mikä pärjäsi näissä ainakin tällä hetkellä parhaiten. Amazing Grey on siis tää puoli tässä ja sitten täällä on tää Siperian unikkoa Victory Giantia. Nämä Victory Giantit tosiaan myös kiva, ne tekee niitä isoja siemenkotia, niin näin kukkafarmarina mua kiinnostaa melkein eniten kuin itse kukat, vaikka siis mä tietysti tykkään unikoista tosi paljon niin kuin noin ihan maisemointimielessä niin sanotusti. Ja sitten tässä vikassa oli olkikukkia. Oli sellaista kuin punaista kuin Tall Red ja mitäs tässä haluaa lukea? White ilmeisesti, vähän erikoisen näköisesti kirjoitettu, en itse saa selvää. Niin täälläkin on jotain eloa. Molemmissa on jotain. Onko nyt niin, että palmukaali, oliko se nyt niinku vähän niin kuin ainoa, jos ei ollut mitään eloa ainakaan toistaiseksi näistä, että muuten kaikista tuli jotain. Ja mä tosiaan jätän tähän vielä, että en ole tosiaan istutuspuuhissa vielä, vaan jätän ne tähän näin. Sitten siinä kakkososassa mä tein tänne avomaalle kylväjä myöskin, ja se oli tämmönen aika maltillisesti yhteen lavakaulukseen. Ja silloin jo niin vaan laitoin tuohon lumen päälle, laitoin siis vähän sen multaa, ja sitten mä laitoin ne siemenet siihen ja multaa taas päälle. Niin kyllä ne mun mielestä aika hyvin niin kuin linjassa pysy. Eli ei ne silleen niin kuin lähtenyt niin kuin silleen vaatelemaan hirvittävästi. Et linjat ovat melko suorat, sanotaanko näin, niin kuin mitä katsoo tuon mullan perusteella ainakin. Sitten laitettiin pinaattia ja 3 erilaista salaattia. Ja salaateista semmoinen huomio oli, että ne oli vähän tämmöiseksi niin kuin vanhat päiväykset jo niissä. Että oliko vuodelta 2024. Joten sinänsä niin niilläkin saattaa olla tekemistä sen suhteen, että mikä tämä tulos tässä oli, mutta käännän kameran ympäri, niin näette sitten itse. Pinaatin osalta niin näyttää kyllä äärimmäisen hyvälle. Se on tollain vähän, se on nyt levinnyt tietenkin sitten, että ei se nyt ihan niin suorana ole sit kasvanut, mutta täällä sitä nyt menee aika hyvin. Joten pinaatti on hyvä talvikylvettävä, jos haluaa siis avomaalle sitä laittaa. Niin sitten tähän viereen tuli jotain salattia, mutta koska en muista mitä, täytyy ehkä itsekin käydä katsomassa ne videot vielä, että mitä siellä tuli tehtyä. Niin tässä vaikuttaisi kanssa, että on niinku salaattia tulossa. Joten jotain salaattia on tulossa. Sitten siirrytään tänne näihin 2 toiseen reunalla olevaan, niin ehkä täälläkin on jotain. Ehkä, en osaa vielä sanoa, onko toi salaattia vai ei. Tää ehdottomasti ei ole, koska tää on juolavehnää. Nyt se katkesi sekin. Mutta en sanoisi, että välttämättä ihan hirveä itämisprosentti ainakaan tässä olisi. Et kun en oikeastaan näe. Tässä reunassa oli tämmöistä siemennauhaa salaatissa. En voi sanoa, että näkyisi mitään. Mutta siis tosiaan kokonaisuudessa, että jos yksi lavakaulussa oli pinaatit onnistu tuolla, tässä vaikuttaisi tulevan salaattia, ja nämä on nyt hieman vielä, ei ainakaan ole niin pitkälle edennyt. Sitten 3. erä talvikylvöys ne tehtiin tänne kasvihuoneeseen, ja se oli se selkeästi suurin satsi, jonka mä tein. Ja se oli ihan tietysti valittu se, että tänne tuli kaikkein eniten, koska mä jotenkin ennakoin, että tää olisi ehkä se paikka, missä ne onnistuisi, jos onnistuisi. Mutta katsotaan vähän, että miten kävi. Mulla oli siis 3 tämmöstä
muovilaatikkoa, johon mä siis porasin tonne pohjiin reijät. Jossa on siis tässä laatikossa kansi, johon myöskin porasin reijät. Ja sitten tänne sisälle asensin erinäisiä laatikoita, missä oli sitten nämä kylvöt. Ja lähdetään liikenteeseen tästä laatikko numero 1. Mutta lähdetään tällainen runsaudesta liikenteeseen. Tässä on unikkoa, tämmöistä kuin Pastel Double Flower Mix. Joo. Niin, tää on semmoista silkkiunikkoa, mutta äärimmäisen kaunista. Hieman, sanotaanko, on tiivistä tällä hetkellä. Pitäisi tehdä jotain ehkä mahdollisesti. Luulen, että pyrin ne siirtämään tuonne ulos mahdollisimman pian. Sitten täällä oli tämmöisiä kuin amaranttia, red cathedral ja siankärsämö Colorado mix. Tässä tällä puolella, niin siinä on siankärsämöä tulossa siis tällä puolella. Ja täällä toisella puolella, tällä puolella pitäisi olla sitä amaranttia, red cathedral, mutta siellä ei ole. Tässä keskellä, niin siinä on unikkoa. Mä oon ihan satavarma, että se on lähtenyt karkuun tuolta naapurista. Joten sitä on sitten siinäkin. Mutta tässä boksissa niin itse asiassa nyt näyttäisi, että tuolla yksi jotain vihreätä pientä. Toivottavasti se olisi amaranttia. Tuolla, en tiedä näkyykö. En tiedä onko se sitä vai ei. Jäädään katsomaan. Sitten mulla on kyllä tuolla sisällä tulossa. Ja on pidemmällä, vaikka olen reilusti siis niin kuin vasta tässä ehkä viikko sitten laitoin sitä tulemaan, niin että se on ihan, sitä kyllä tulee. Sitten mulla on ikiviuhkoa täällä. Nämä on mielestäni iti tosi nopeasti, mutta sitten jotenkin varmaankin se kauhea kylmyys, mitä sitten kuitenkin oli, vaikka ne lähti itään, niin ei sitten välttämättä ihan kestänyt. Mutta tässä on siis tämmöistä ikiviuhkoa Seeker Rose ja Apricot Shades. Tosiaan tämä Seeker Rose, niin siinä on 2 kasvamassa. Ja näitä aprikoosin värisiä ei nyt näillä näkymin ole tässä tulossa, mutta niitä on tulossa sisällä reilusti, joten ehkä ikiviuhkojen osalta sanoisin, että ehkä suosiolla sinne sisällä tehtäviin kylvöihin, että ei ollut ihan hirveän hyvä kokeilu. Tuoksuherneet ei nyt mun mielestä ollut kyllä hirveän menestys näissä talvikylvöissä, joten tyhjää näyttää. Tässä oli 2 eri lajiketta. Oli Mammoth Mixiä, semmoista niin kuin pitkävartista. Ja sitten tämmöistä kuin Princess Elizabeth, joka lähti kyllä ihan hyvin itämään niin kuin noissa sit sisällä tehdyissä kylvöissä. Joten nyt ei ollut menestystä talvikylvöissä niissä. Sitten tässä seuraavassa on reunuspietaryrtti ja sitten orvokki flamenco. Jotain, mä en muista minkä se jatkuu, mutta kuitenkin. Niin orvokissani siinä on runsaasti alkuja, eli tällä puolella, ja sitten tämä toinen puoli, niin siellä on 1. Näyttäisi tulevan, että jos toi nyt on siis reunuspietaryrtti. Täällä on sitten tähtitörmäkukka ja tiikerinkaunosilmä. Tiikerinkaunosilmä on tässä tämä, missä on reilusti vihreätä. Ja tähtitörmäkukka, niin tuommoinen 1 pieni taimi. Täällä on itse asiassa jotain pientä hässäkkää täällä puolella. En tee edes varmaan näy tähän kuvaan, koska ne on niin pieniä, mutta jäädään katsomaan, että jos sieltä tulisi jotain, koska siis tähtitörmäkukka on vähän niin kuin semmonen, mikä olisi tosi kiva, että sitä sais. Mulla ei sitten oikein ollut onnea sen kylvöjen kanssa edellisinä vuosina. Niin. Mutta tässä on nyt laatikko 1, laatikko 2. Sen verran muuten mitä sanoa, että nythän täällä niin kasvihuoneessa on ihan järkyttävän lämmintä ollut viime aikoina, että vaikka siis meillä on niitä yöpakkasia tässä kyllä, ja tälläkin hetkellä täällä 27 astetta. Joten on ihan kohtalaiset oltavat näillä kylvöillä täällä.
tässä editoinnin ohessa niin haluan hyppää tänne ja sanoa, että itse asiassa mä luulen, että tämän kasvihuoneessa niin tämä lämpötilojen vaihtelu, niin se oli se tosi iso tekijä siihen, että jotkut näistä siemenistä ei välttämättä itänyt. En tietenkään voi sanoa sillä varmuudella, mutta esimerkiksi noiden ikiviukkojen osalta, niin mulla on vähän semmoinen fiilis, että kun ne lähti tosiaan itää, ja sitten ne kupsahti yksi toisensa jälkeen, että mä luulen, että siinä se semmoinen lämpötilojen heittely niin ei ihan ollut niille optimaalisinta. Joten haluan nostaa sen tässä esille, mutta tosiaan yleisesti ottaen siis kuitenkin kasvihuoneessa asiat meni ihan hyvin, eli ei voi silleen niin kuin sanoa, että se olisi ollut huono asia kuitenkaan niin kuin valtaosan siemenien osalta ne jatko kasvamistaan, mutta haluan tässä välissä tuoda tämmöisen huomion esille. No joo, mutta siis kakkoslaatikosta, niin täällä on melkein kaikessa jotain paitsi missä ei ole ainakaan sitä mitä pitäisi olla, jotain muuta kyllä löytyy. No latva-artisokka ei toiminut. Oma kuuluu, että se voi toimia, mutta ei onnistunut. Sitten se, mistä mä oon jotenkin ihan hirvittävän onnellinen, on tämä, missä on 5-6 taimea. Nyt menee ehkä hämähäkki tänne. No, en pelkää. Tän näköinen. Tää on siis punohattua. Ja mä voin kertoa, että se tekee mun niin onnelliseksi, koska siis mä en ole vaan onnistunut kasvattaa punohattua. Mä oon joka ikinen vuosi yrittänyt, tää on mun 6. kesä. En ole onnistunut, mutta nyt olisi tulos talvikylvöissä. Ihan mieletön, siis mä oon ihan niinku wow! Ja siihen liittyen niin myöskin nämä kesäpäivän hatut, niin kuin tämmönen kuin Cherry Brandy ja Sahara. En oikein onnistunut hirveästi, että Saharaa mä onnistuin nyt 2 kasvattaa sisällä. Siis mulla oli niitä useita niitä kylvöjä siellä. 2 lähti kasvaa. Itse asiassa on tässä näin. Tän näköinen. En ole kovin menestynyt ollut niiden kanssa tuolla sisällä, mutta nyt niin kuin tässä niin on niin kuin molempia. Niin sekä punohattu että nämä niin on äärimmäisen onnellinen, että ne lähti itämään. Että onhan tietysti huomattavasti eri kokoa ja tulee varmaan kukinnan kannalta olevaan niin kuin ihan eri tahdissa kuin noin, mitkä on sisällä niin kuin kasvatettu. Et siinä niin kuin se. Yksi asia, mistä mä myös on erittäin onnellinen, on sormustinkukka. Se lähti kasvamaan. Tuossa toisella puolella leukoijaa, siitä ei ole paljon kerrottavaa, kun ei ole mitään. Mutta mä kasvatin sitä sisällä. Ja siellä se ihan hyvin pärjäs, niin se on jo istutettu sitten kasvihuoneeseen joku aika sitten, niin sen suhteen menee hyvin. Sitten on leijonankitoja, laitoin pari laiketta, niin kyllä ne niinku iti. Mut tuntuu aika silleen too little, too late, jotain tämmöstä. Et ei ole niinku aika vähäsen ja jotenkin ne on vähän niinku myöhässä. Mutta en mä tiedä. Mä jätän nyt katsomaan, että miten ne... Se asia, mikä tässä täytyy muistaa, on se, että mulla ei siis ole oikein vielä kokemusta siitä, miten nämä kasvaa niin tästä eteenpäin. Olettavasti suunnilleen samasta olisi kaikki muutkin, mutta se en ole siis varma. Tilli lähti talvikylvös. Se olisi ehkä ollut hyvä, että sen istuttaisi suoraan avomaalle, koska ne välttämättä tykkää hirvittävästi siirtelystä, mutta tilli selvästi kestäisi talvikylvöjä. Sitten mulla ei tässä toisella puolella mikään tyhjänä, niin kamomillaa. Mutta siinä ei siis ole mitään, mulla ei tänään kamomilla itänyt, ei sisällä, ei ulkona, ei talvikylvänä, ei ihan normikylvänä, joten mä oletan, että siemenet oli ehkä mennyt vanhaksi. Mulla viime vuonnakin oli vähän haasteita niiden kanssa, mutta kyllä ne iti viime vuonna. Ja sittenhän mun aina itse kylvänyt itsensä jotain tonne noin, että kyllä mä luotan, että niitä tulee, mutta mä ehkä tänä vuonna päädyn sitten ostamaan ehkä varmuuden vuoksi yhden kamomillan taimen, kun menen taimistolle. Sitten tässä laatikossa oli myös tarhakukon kannusta, 2 eri laiketta. Tämä Exquisite Bluebell ja sitten White vasemmalla. Eli tällä puolella on valkoinen, tuolla puolella se Exquisite Bluebell. Ei mitään hirveitä määriä kyllä tullut, mutta jonkin verran. Siinä oli laatikko numero 2. 3. Tässäkin oli olkikukkia
oli tämmönen Creamy White ja Salmon Rose. Nytkin vielä sieltä nousee jotain ihan uusia taimia, niin en osaa sanoa, että onko toi miltä puolelta, mutta noin yleisesti ottaen, niin tää vähän märkä tää kyseinen kylväs. Creamy White olisi kylvänyt huomattavasti, tai itänyt siis paljon paremmin kuin toi Silvery Rose. Täällä oli olkikukkia, mutta on erittäin tyhjää. Sitten täällä oli kultahehkuu ja sitten tämmönen niin sanottu joku tuoksuasteri. Mut tosiaan tuoksuasterista ei näe yhtään mitään. Ja sitten tässä kultahehku niin toimii ihan hyvin. Morsius Harsoa. On ihan sikakuiva, miksi ihmeessä tää on näin kuiva. On muut näin ihan tasaisesti nämä kosteutus tässä mennä. Mä laitan nyt vähän myöhäistä. No ja, siinä olisi ollut Morsius Harsoa, mutta se oli ihan kuivakin toi kylvä. Katsoo toi samalla. Ja toisella puolella on keskipäivän kukkaa, semmonen joku ihme sekoitus. Keskipäivän kukka selvästikin, niin oli ihan ok näitä talvikylväjien kanssa. Sitten oli vielä joku tämmönen mysteerilaatikko, joka näyttää siltä, että siellä itse asiassa keskipäivän kukka on myöskin päässyt sinne, että mulla ei ollut missään merkintää, ei tässä eikä mun vihossa, mikä tuo sisällä on, missä nämä kylvet oli merkitty, niin että mikä tää olisi, joten mä oletan, että joku taas tämmönen aivopieru, että oli kokonaan unohtunut tehdä yhtään mitään, mutta että siinä on yksi tämmönen keskipäivän kukka päässyt tänne mukaan. No sit se, että onko mä tyytyväinen nyt näihin talvikylvöihin, niin olen ehdottomasti, siis tää oli siis yleisesti ottaen tällainen testinä todella miellyttävä kokeilu ja ehdottomasti tuun tekemään ensi vuonnakin talvikylvejä. Et ehkä tässä nyt näyttäytyy kuitenkin, että mitkä lajikkeet vois toimia ja mitkä ei. Ehkä joidenkin lajikkeiden osat kokeilen vielä ensi vuonna, että onneani, että jos onnistus paremmin. Jotenkin ajattelin esimerkiksi, että miksi tuoksuherneet ei nyt sitten toimisi tässä näin, mutta voihan se olla, että se nyt ei tällainen altistus niille on hyväksi. Ja sittenhän tosiaan vähän ihmetyttää, että miksi tavallaan jotkut kukat esimerkiksi, niin ne oli tosi tuottoisia näissä talvikylvöissä ja sitten osa ei. Mutta sitten esimerkiksi just nämä keskipäivän tai kesäpäivän hattu ja sitten punahattu, niin mä oon niin äärimmäiselläkin onnellinen, että mä oon vaan jo pelkästään sen takia, että ne iti noin hyvin, niin olen jo pelkästään sen takia tosi tyytyväinen tähän kokeiluun. Mutta siis noin yleisesti ottaen, niin aion kyllä siis ehdottomasti ensi vuonna taas tehdä talvikylväjä. Yksi tietysti asia, mitä nyt tietysti tästä tosiaankaan en voi sanoa, miten nämä nyt tästä kasvaa, mutta se, missä koossa ne tällä hetkellä on niin versus se, mitä mä oon tuolla sisällä kasvattanut, niin onhan se niin merkittävä kokoero, mikä tietysti sit vaikuttaa varmasti kukintaan ja satoon muutenkin ja sen ajatukseen, millaista satoa saa. Joten sen suhteen niin on ehkä kuitenkin mietin sitä, että onko se niin, että ehkähän kaikkien lajikkeiden osalta niin se ei ainakaan näiden talvikylvöjen varaan ei kannata jättää sitä. Että nämä voi hyvin olla tämmöinen niin sanottu, niin kun, jos tekee näitä niin sanottuja porraskylvöjä, niin tämä voi olla tavallaan yksi niistä portaista siinä matkalla. Eli jos sä haluat useita eri eriä, niitä kasveja, itselle sen satokauden, että se tulee mahdollisimman monessa syklissä sitä satoa, on siis kukista kyse tai hyötykasvipuolen kasveista, niin silloin esimerkiksi nämä talvikylvöt voi olla yksi tämmöinen porras. Joo. Onko sä tänne? Noin, eli kiitos, että katsoit tämän videon ja nyt on nähty vähän, että miten tällä ensimmäisenä vuotena niin näille mun talvikylvöille kävi. Ja kuten sanottu, niin ihan positiivisilla mielillä olen. Ja tässä on sitten hyvä ensi vuonna niin lähteä sitten tekemään uudestaan niitä kylvöjä ja vähän tehdä samalla tavalla ja vähän eri tavalla. Kiitos, että katsoit tämän videon ja muista, että tykkäät ja kommentoit tästä videosta sen mukaan, mikä susta tuntui itseltä parhaalle. Ja jos et ole vielä ottanut tätä tiliä tai kanavaa siis seurantaa, nyt mun kissa kävelee tuolla noin mun istutusten päällä. Hei, tuus tänne. Älä istu niiden päälle. Niin, eli jos et ole vielä tilannut kanavaa, niin tilaa.
teen näitä videoita tässä näin nytten joka viikko vähintään yhden ja joinain viikkoina varmasti sitten vähän enemmänkin. Vähän sen mukaan mikä fiilis on. Mutta nähdään taas ensi videolla. Moikka!